mielestä kouluruokaan liittyvät päätökset on aina poliittisia päätöksiä. Kouluruoka on meidän kouluissa kaikille lapsille tarvittava yksi lämmin ateria päivässä. Ja kyllä se on tärkeää, että meillä poliitikot päättävät ja toisaalta, että siihen annetaan niin kuin tiettyjä säädöksiä, että millaista kouluruokaa. Jos se on mennyt ihan tällaiseksi, mikä kasvisruokapäivä, pakkojuttu, niin se mun mielestä niin kuin, se on niin kuin tärkeimmät asiat, se on ruoan ravintopitoisuudet ja tällaiset. Totta kai, se on selvää, että kouluruoan täytyy olla ravitsevaa ja sen täytyy olla hyvälaatuista.